Moro moro, miten menee? Se Jarkko tässä taas tänään. Tänään tulin tallille ja täällä on tässä sininen Lada taas oottelee jotain. Ja mitäs mulla tässä on? Mullahan on laatikollinen. No, toi ei kuulu tähän. Heitetään toi pois. Heitetäänpä toi pois tänne puolelle. Vaihelaatikon tiivisteitä. No niitä ei nyt tarvi. Tähän pitäis perkele joskus joku nostooli tehdä, ois aika hyvä. Vittu kun toikin lähtee, toi pitäis laittaa takaisin. Nää ei oikein oo hyviä. Missä mun tikka on tuolla? Ei oikein oo hyvä tämmönen pressuviri. Tää on hyvä, kun tässä olisi nosto-ovi tässä välissä. Ja tää ei kovin hyvä viritelmä oo, mut no. No joo. Periaatteessa tähän voisi nostaa oven kans hommata joskus. Sehän varmaan riittäis. Joskus, en tiiä. Ois. On ollut monta vuotta jo pitänyt tehdä, mut ei oo kerännyt elosta. Mut joo. Mitäs täällä on? Tiivisteitä. Ovien tiivisteet tuli tossa tilattu Lada Powerilta. Lada Powerit uudet ovien tiivisteet. Vanhat oli vähän koppuraiset. Ne muistaakseni heitin roskikseen kaikki. Joo, tuolla vaan listoja tuolla alle. Listoja vaan tuolla alle. Ne vanhat oli sellaisena hajus käteen, kun ne otti pois täältä. En tiedä, mitenhän tän asennus onnistuu. Eihän se oo, kun varmaan painaa tohon päälle. Sit se pitäis mennä sille itekseen. Ovipahvit näkyy, nää pitäis perkele pestä jollain. Pitäis jollain pestäkin, mut joo. Tänään tää on täs työn alla ja paljon täällä on. Tää tallis on. Täällä on -2 tää sisällä. Et, joo. Ihan hyvä tallilämpötila. En laita lämmitetä vielä päälle. Pärjään ilmankin nytte. Säästetään sähköä, joo. Riittää muillekin. Joo, ei kai siinä sen ihmeempää. Pitää ruveta kattelemaan. Nää pitäis kaikki olla samoja. Tässä on 4 kappaletta. Ei näyttä mun mielestä. Näissä ei ole mitään eriteltyä. Tää on ihan tämmönen, että toi painetaan tonne sinne uraan ja sitten tää jää tonne ulkopuolelle. Muistaakseni tää saumakohta, olikohan se täällä alhaalla? Tossahan mulla on hyvä esimerkki tässä. No tää on tietty vähän toinen korimalli, mut ei tällä sinänsä pitäis mitään väliä olla. Tässä on näköjään tuolla toi saumakohta. Tuolla. Vittu näet Ladan oviin, saatana. Missäs tässä on saumakohta? Tässä näkyy tossa alkaalla. Eli jo, kun alhaalle keskelle jättää, niin sehän riittää. Sehän riittää meille. Aloitetaan sitten hommia. Mä laitan timelapsen käymään ja rupean musiikkia kuuntelemaan. Joo, ei kai siinä sen ihmeempää. Tuo ensimmäiseen oveen laittaneen etuoveen ja kyllähän tää tuli ihan nätti. Parempi kuin alkuperäinen. No siihen ei paljon vaadita. Joo. Näköjään ihan hyvä tuli. Menee ovikin kiinni. On niinku Lada-ovi tää. On niinku Lada-ovi. Joo, tää ovi on vähän sellainen kysymysmerkki, koska tässä on, kattokaa, tämä osa, sen mä oon ite hitsannu. Kattokaa kuin hieno se on. Yllättävän hyvä. Et katsotaan miten siihen sopii päälle toi tiiviste. Tos voi olla vähän huonosti jää kiinni, mutta se pysyy siinä. Tässä on tämmönen ongelma, että ovi kiinni. Täällä on helvetinmoinen rako. Katsotaan saadaanko se umpeen tuon tiivisteellä vai tarvitsetko jotain lisätiivistettä tänne. Toivottavasti ei tarvitse mitään lisää, mutta katsotaan nytte.
Kokeillaan. Niin, nyt on tässä takaovessakin tiivistä ja kuten näette, ovi on kiinni. Täältä ei paista enää valo, eli näköjään tiivistää hyvin. Tuot nurkasta vähän näkyy. Ei kuin kamera näe, mutta sieltä näkyy ihan vähän se. Se on sen takia, kun se ei ole kunnolla kiinni tuolta. Tässä on yksi pikku juttu. Kattokaa, ovi auki. Mä vähän vasaroin tota, niin lähti vähän maaliin, mutta joo. Pitää vielä vähän vasaraa näyttää, kun tää laittaa kiinni. Ei mene kiinni. No nyt meni kiinni. Äsken ei mennyt melkein millään, jäi tälleen koko ajan. Nyt menee jo paremmin kiinni. Joo, lyö ovi kiinni, antaa sen painautua siellä, se ehkä tulee hyväksi. Mut joo, sitten olisi vielä kaksi tiivistä tälle puolelle. Oliko tässäkin ovessa jotain ihmeellisyyksiä? Ai niin, täällä on sama juttu, tää on kans ite tehty tää suuri osa tästä. Toi vähän näyttää, jos siellä lyö ei ole. Pitäisikö sitä vähän jo muokkailla tässä? Muokkailla niinku tiivistä ja löydä paikalleen. Joo, ei kai siinä. Paukautetaan tiiviste paikalleen. Niin, nyt on tällekin puolelle laitettu. Tää on takaoven tiiviste. Aika hyvä tuuli. Tää menee kiinnikin tää ovi. Etuovikin tuli laitettua. Kävin lyömässä tossa, en tiedä näittekö timelapsessa, kävin lyömässä tuon toisen puolenkin tiiviste tälleen läpi. Siis se meni vähän paremmin perille. Vähän meni paremmin perille, joo, nää toinen puolikin. Ei saatana, nää on niin viturumat nää. Pitää pestä nää kyllä. Varmaan viikonloppuna. Oho. Menee kiinni, kun lyö vaan. Joo, ei kai siinä. Tuli tehty. Tuli asenneltu noin, joo. Tuli tehty sitä, mitä piti. Tuli tehty sitä, mitä piti. Mulla on tässä nyt seuraava suunnitelma sitten varmaan viikonloppuna tossa. Pitää oikein tämän menemään. Varmaan viikonloppuna meinaan pistää varmaan pyörät eteen ja lasken tän alas täältä. Mitäs täällä on? Mitäs vittu täällä on? Tää ei kyllä ole ladanosi. Tää näyttää jolta rälläkän osalta. Niin. Sitä olin selittämässä jo, että pistän pyörät eteen ja no täältähän puuttuu vielä jarrusylinterit puuttuu, ohjausvarret puuttuu, jarruputket, letkut, kaikki. Mä meinasin ottaa nää grillistä pois tän. Ottaa grillistä pois. Täällähän on, no, ei toi, toihan kuuluu tuohon puskuriin, joo. Siinä on ketään hitsutellut. Vai kuuluuko tuo puskuri? En muista. Kuuluuko puskuri? Ei varmaan taida kuulu. En tiedä. Vai kuuluuko? En mä tiedä. Taitaa se kuulu. Kuuluu se. Se on vaan varmisteltu hitsaus tuohon noin. Tässähän on pistehitsit näet. Noin kolme. Ne on pistehitsaukset. Puskuri tulee tähän sitten kiinni. Mutta otetaan tää pois. Täällähän on no. Se on täältä näin, täällä on tämmönen pala. Otetaan nämä palat pois, pitää hitsata nämä reijät umpeen sitten. Mitä tää nyt on tullut tehty? Täällä on vain yksi reikä täällä edessä. Takana oli. Kattokaa sitä, tätäkin on tällä. Nääkin pääsee sitten rälläkemään pois. Tästä näin.
Täällä on, no, tää on täältä kiinni. Ai niin, mä tein tähän tämmöset. Avataas tää takakontti. Oliks siellä avaimet? Ei oo vittu kukaan pölynyt tätä autoa. Vaikka avaimet on virtalukas. Niin. Täällä on vähän pimeä, mut se on näillä pulteilla kiinni tää hässäkkä. Sitten tässä keskeltä. Oliks täältäkin? Teinkö mä täältäkin jotain? En mä tässä tehnyt. Enkä muka tässä tehnyt. Ihan kun mä olisin tässä tehnyt kans. Ei tässä saada olla. Taitaa olla vaan tuo teestä joutuu hitsaamaan umpeen. Täältähän joutuu kuitenkin tän kaikki hiomaan ja tehdä siistiksi tää talta. Tätä ei oo voinut tehdä tää siistiksi, koska se on ollut kaikki eessä. Vittu mikä ääni. Ei oo kukaan pöllinyt autoa perkele. Eihän täällä edes käymään. Mitä helvettiä? No mitä nyt? Joo. Sit kattokaa tätä. Kamerassa tää näyttää ihan viturummalta. Ei oo sileä. Ei oo sileä. Tää jotenkin häiritsee mua. Varsinkin toi on, näyttää, että siinä on lommo. Tää niinku ei oo niinku omaa silmää oikein pistä, mut kattona ne kamerasta, että miten vittu tää on näin saatava mutkalle. Miten tää on näin helvetin mutkalle? Tät joutuis vähän vielä työstämään. Tät joutuu vielä vähän työstämään tätä puolta, että se on hienoin. Vittu. Noi tovi. Joo. Tää kyllä näyttää ihan vitun pahalta tässä kamerassa. Epätasainen. Epätasainen kuin mikä? Perunasäkki. En tiedä miten se on näin paha. Ei tää puoli niin pahaa. Tää on ihan sileä. No varmaan voi olla, että mä oon tätä puolta vähän enemmän tehnyt. Tätä puolta vähän enemmän silotellut. No eihän tääkään nyt mikään priimaa, jos rupeaa oikein tarkkaan kattoo, mut tää on vaan lada. Kyllähän tästä yritetään hyvä tehdä, mut hyvä tulee, mut tai hyvää yritetään ja ihan ok tulee. Tää pitää kyllä, toi on paha. Toi on tosi paha. Ei se niinku silmällä sitä ei huomaa. Silmällä ei huomaa, mutta tässä kamerassa ei vittu. Se on ihan kuin perunasäkki. Ois niinku tossa ois. Tossa ei tossa, joo. Siinä on vähän hommaa vielä. Vähän hommaa vielä, mutta eihän tässä nyt... Eipä tässä nyt niin kiire oo. Kiire oo vielä, kun tässä on muutakin hommaa tehdä. Periaatteessa tähän voisi ruveta, kohtaan voisi perkele penkitkin laittaa kiinni. Tänne pitäisi joku pahvi keksiä. Mulla on tuolla yksi pahvi, mutta se on vähän... Ai tää on ulkopuolelta vaan pölynä. Joo, yksi pahvi, mutta alkuperäinen, mutta se on vähän... Ei ole kovin hyvässä kunnossa. Tänne mulla on semmoset... No täällähän nyt ei enää sitä bitumia oo. Mulla on semmonen huopamatto, minkä saa tänne alle. En tiedä, pitäisikö tähän... Bitumilevyt käy ostaa jostain motonetista. Niin tää oli tuo takaa ikkunalla. Ei mikään kovin hyvän näköinen oo. Katsotaan kehtaaks tuossa laittaa vai mitä tehdään, mut joo. Eiköhän tää nyt riitä tältä videolta. Katsotaan sit seuraavassa videossa lisää. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.